Olen Laila Uljas ja olen ehdolla historian ensimmäisissä aluevaaleissa. Olen 42-vuotias, koulutukseltaan valtiotieteiden maisteri, mikroyrittäjä ja suurperheen äiti. Olen Kouvolan kaupungin ensimmäisen kauden valtuutettu ja Kymsoten valtuuston jäsen. Haluaisin jatkaa sitä työtä, jota on päässyt aloittamaan. Puolisoni Antti on upseeri ja meillä on 9 yhteistä lasta. Asumme Kouvolan Valkealassa. Yksi olennainen asia, jota valtuuston jäsen täytyy mielestäni osata, on nähdä, miten päätökset ja linjaukset vaikuttavat tavallisen ihmisen elämään. Silloin kun iso perhe on saanut kokea monenlaisia hoitopolkuja, erityislastemme kautta olen saanut oppia, miten elämä ei mene aina samalla tavalla kuin yleensä. Olen toiminut monta vuotta omaishoitajana ja tiedän, mitä se tarkoittaa tehdä yhteistyötä moniammatillisen tiimin kanssa. Tällä hetkellä toimin edunvalvojana. Lähipiirin kautta olen saanut nähdä, miten hoitaja ei ole tarpeeksi ja usein he ovat jaksamisen äärirajoilla. Tulevissa vaaleissa päätetään, kuka on päättämässä meidän sosiaali- ja terveys- sekä pelastustoimen palveluista. Muistakaa äänestää. Kymenlaakson hyvinvointikertomuksessa ja suunnitelmassa kerrotaan, että meidän nykyinen terveydenhuoltojärjestelmä on liian raskas. Mitä voisimme tehdä keventääksemme sitä? Varmasti me joudutaan keksimään uusiakin järjestelmiä ja ideoita, mutta meillä on jo olemassa jotain erittäin toimiviakin asioita suomalaisessa järjestelmässä. Esimerkiksi suomalainen neuvolajärjestelmä. Se ei keskity sairaanhoitoon, vaan ennaltaehkäisevään hoitoon. Kysymme usein lapsilta ja nuoriltamme, että miten he voivat paremmin. Keksitään heille virikkeellisiä ympäristöjä. Voisimme tuoda tätä samaa asennetta myös ikäihmisten hoitoon. Ennaltaehkäisevä hoito on aina se edullisin vaihtoehto. Toinen toimiva järjestelmä, jota meillä on täällä Suomessa, on meidän omaishoitajajärjestelmä. Omaishoitajat tekevät työtä ympäri vuorokautta erittäin pienellä palkkiolla. He myös samalla mahdollistavat sen, että moni ikäihminen voi olla kotona tosi pitkään, joskus jopa loppuun asti. Heidän palkki on vain murto-osa siitä, mitä maksetaan laitos- tai hoivapaikasta. Tällä hetkellä olemme Kymenlaaksossa kiristämässä omaishoitajien ehtoja ja vähentämällä heidän rahoitusta 500 000. Omaishoitajien palkkioita kohdistuu usein korkea veroprosentti. Tavoite olisi kehittää omaishoitajien järjestelmää ja ainakin alentaa heidän verotusta. Kuulisin mielellään sinunkin ajatuksiasi. Ota rohkeasti yhteyttä.